Maailmakylässä radio. Pysy kuulolla. Aleksi Salusjärvi, kiva saada sut mukaan tähän Maailmakylässä festivaalin radioon. Kiva olla mukana. Hei, sä olet tosiaan kirjallisuuden ammattilainen, toimittaja ja Ratarapin asiantuntija. Ja sä oot päässyt opettamaan lukemista pojille, nuorille, miehille. Paljon tällaisia niinku ei niin normi opetustiloihin, kuten esimerkiksi vankiloihin, koulukoteihin ja sairaalakouluissa ja näin poispäin. Niin mä haluan sun kanssa jutella tänään vähän tästä räpistä ja sen merkityksestä, eli päästä niinku runoudesta, että miten se voi olla monille nuorille, erityisesti miehille, tapa purkaa niitä omia tunteita ja oloja. Niin miten sä ensinnäkin päädyit tekemään tällaista työtä? Se on pitkä tarina. Vahingossa. Mä päädyin vahingossa. Mä oon aika pitkään tehnyt kriitikkona ja siis opiskellut kirjallisuutta ja tehnyt toimittajana duunia. Ja sit mua vaan pyydettiin käymään koulussa sattumoisin. Ja sit mä kävin Amiksessa vetämässä pari tuntia ja sit se oli niin siistiä ja se oli niin kiinnostavaa ja innostavaa ja inspiroivaa ja jotenkin niin kuin kaikki osu kohille, että sit mä oon tehnyt sitä nyt 4 vuotta. Oikeastaan päätyä. Sitten tuli mun pääduuni niin kuin yhdellä iskulla. Ja sä oot siis kirjoittanut tästä aiheesta ja myös antanut haastatteluja ja kertonut just tästä, että erityisesti kun näiden vankiloissa olevien nuorten poikien ja miesten kanssa tehnyt töitä, niin siellä on ollut niin kuin se työaika aika sellaista yllättävää sulla. Niin mikä siinä on ollut se yllättävin juttu, kun sä oot päässyt siellä opettamaan sitä lukemista heille? No, yllättävin juttu on se, miten taitavia ne on. Yllättävin juttu on se, että kun lukee lehdestä, mitä tarkoittaa syrjäytyminen ja lukutaidottomuus, ja sitten me luetaan, että oppimistulokset on kaikki niin kuin räjähtänyt käsiin, ja yhtäkkiä meillä on hirveän suuri määrä nuoria ihmisiä, jotka ei hallitse enää niin kuin tekstimaailmaa ja tekstiympäristöjä, eikä osaa lukea, eikä osaa kirjoittaa, niin mä jotenkin ajattelin, että se näkyisi. Mä ajattelin, että ne, olisi niin kuin, että ne kävisi vähän hitaalla ja että sillä lailla tavattaisi sanoin siellä. Ja semmoista se ei ole ollenkaan. Että ne on niin kuin pirun taitavia, verbaalisesti pirun taitavia. Niillä on hirveästi tekstitaitoja niillä nuorilla tyypeillä. Ja nälkää. Niillä on sanomisen, niillä on asiaa. Sitten kun ne tusauttaa sen kaiken paperille, niin se on mieletön materiaali. Mieletöntä. Ja se on semmoista kirjallisuutta, jota ei oikeastaan löydä mistään, koska ei ne julkaise tekstejä missä, eikä kukaan julkaise niitä tekstejä. Me on niin kuin vähän, siinä on paljon semmoista materiaalia, mikä on jäänyt ulkomaailmalta huomaamatta tai meiltä muilta huomaamatta. Miksi sä koet, että meiltä on jäänyt huomaamatta? Minkä takia me ollaan pystytty antamaan näille nuorille tätä mahdollisuutta näyttää tätä osaamista ja taitoa? No me ei ole tunnistettu sitä, missä ne on hyviä. Me ei ole tunnistettu niiden taitoja. Että niiden taidot ilmenee eri tavalla kuin miten me mitataan niiden taitoja. Ja sitten usein niillä on niin paljon ollut elämässä henkilökohtaisia ongelmia, sanotaan nyt vaikka päihdekoti. Että sulla on vanhemmat, jotka on päihdeongelmaisia ja pahoinpitelee. Niin sitten kun tämmöinen nuori tulee kouluun ja yrittää tehdä siellä jotain kirjoitustehtävää, niin siellä on niin paljon muita ongelmia elämässä, että sitten ei tule mitään. Että se jää tunnistamatta se niiden taituruus ja lahjakkuus sen takia, että akuutteja hätätiloja ja akuutteja ongelmia, jotka ajaa niiden ohja yli. Ja sitten ne usein päätyy lastensuojeluun, lastenkotiin. Ja sitten päätyy vankilaan ja siinä on päihdekierteet ja muut, mutta se taito tehdä niitä tekstejä on jatkuvasti siellä. Meillä ei vaan ole oikeastaan jostain syystä meille tarpeeksi resursseja siihen, että me voitaisiin niinku hyödyntää ja tunnistaa sitä ja valjastaa sitä. Ja tämä on tietenkin ollut hirveän inspiroivaa, kun meillä on keksitty tähän semmoinen tapa, joka toimii. Ja yhtäkkiä nämä samat kaverit tekee semmoisia tekstejä, että ilman mitään armiksi voi sanoa suoraan, että siis niinku huippumatsku, huippumateriaali. Toki siinä on hienoudet usein sivuosassa. Esimerkiksi lauseen jäsenten tunnistaminen tai virkkeen tunnistaminen. Ne ei saa niinku kirjoittaa semmoista kielipisteoikeita suomeen, mutta se on tosi helppo sitten tietenkin editoida kuntoon. Ja sitten se on helppo myöskin opettaa ja oppia, kun on se teksti, jota voi alkaa työstää suoraan. Ja se on silloin helpompaa, kun se on jotenkin myös omaa käden jälkeen, niin jotenkin siinä ehkä ymmärtää niitä. Se on omakohtaista. Se on tismalleen just niin, että mä lyön vetoa, että esimerkiksi sä et ole ikinä huviksessa lukenut yhdenkään pölynimurin käyttöohjetta, mutta sitten jos sulla on kotona pölynimuri, joka alkaa toimimasta, niin sit sä alat lukea sitä senkin nimurin käyttöohjetta, koska se on omakohtaista, sillä on jotain väliä sillä asialla. Sama pätee näihin teksteihin näiden nuorten kanssa.
Nämä on totta. Ei, sä oot käyttänyt yhtä lausetta, joka on musta todella mielenkiintoinen. Mä haluaisin, että sä vähän avaisit sitä, kun sun kanssa puhuttiin tuossa aikaisemmin, kun otin sun yhteyttä, niin käytit tätä, että räppiä tehdään elonjäämistarkoituksessa. Niin mitä se tarkoittaa? Haluaisitko vähän avata tätä? Miksi nimenomaan räppi ja rap-lyriikat on tosi tärkeitä tässä työssä, mitä sä teet? No se taustasin oikeastaan se, että kaikki tekstitaidot on niin kuin välttämättömiä. Ne on keinoja olla subjekti. Ne on keino olla, niin kuin pystyy toimimaan itsenäisesti missä tahansa ympäristössä. Esimerkiksi lapset ei osaa lukea liikennemerkkejä. Ne ei voi olla subjekti. Niitä ei voi yksin päästä mihinkään. Sitten kun ne oppii lukea liikennemerkkejä, ne voi toimia. Ne voi niin kuin toimia siinä ympäristössä. Ja se on siis elon jäämisen edellytys, jos et saa osaa lukea liikennemerkkejä, niin saat heti hengenvaarassa. Tämä sama pätee kaikissa mahdollisissa ympäristöissä. On kysymys mistä tahansa lukutaidoista, niin sama pätee. Ja jokaisen ihmiseen tulee elämässä tilanteita, joissa me ei osata lukea jotain tekstiä tai ympäristöä. Esimerkiksi mä en osaa lukea lakitekstiä, vaikka mä osaan lukea ne sanat. Jos mä joudun oikeuteen ja joudun puolustautumaan siellä, niin mä joudun palkkaamaan jonkun, joka tekee sen mun puolesta. Ja sitten mä istun siellä kuin tatti ja yritän näyttää edustavalta, koska mun taidot ei riitä siinä ympäristössä. Siksi on elonjäämistaito. Mutta sitten jos tulee kysymys itsensä ilmaisemiseen, jos mä haluan kertoa, miltä musta tuntuu ja kuka mä oon. Jokainen ihminen on joskus ollut tilanteessa, jossa ei ole tullut ymmärretyksi. Että on tullut sivuutetuksi tai mua on semmoinen olo, että mua ei tajuta tässä. Tämä porukka on semmoinen, jossa mä en tule ymmärretyksi. Se ulkopuolisuuden tunne on aika hirveä, mikä siitä seuraa, ja vitutus ja sellainen niin kuin ahdistus. Se, että kykenee ilmaisemaan itseään millä tahansa sanallisella muodolla, hirveästi ehkäisee tätä tunnetta. Siksi se on niin kuin elojäämisen suhteen valtavan olennainen juttu. Ja räppi on oikeastaan, se voi olla mikä tahansa, ei sen tarvitse olla räppiä. Ja monien tyyppien kanssa me tehdään muitakin tekstejä. Moni kirjoittaa proosaa, pitkää tekstiä, ihan runojakin on tullut. Räppi on vaan se, mihin on matalin kynnys, koska siihen on helpoin tarttua. Se on niin kuin jotenkin tällä hetkellä vaan semmoinen niin kuin voittava muoto, jonka kaikki tajuaa. Ja johon on, niin kuin, siihen on kaikkein helpoin ryhtyä sen niin kuin homman tekemiseen. Niin sä oot myös sanonut, että monille se niin kuin räppi on niin kuin entuudesta ja tuttu, että moni osaa jo tulkita ja lukea aika hyvin räppiä, ei välttämättä tajua, että itsellä olisi taitoa niin kuin kirjoittaa, niin onko se myös vaikuttava tekisi, että minkä takia just räppi toimii teidän esimerkiksi työssä hyvin? On se, mille altistuu, on se minkä keskellä eläimille altistuu, niin sitten se pyörii, niin kuin siitä tulee semmoinen niin kuin mikä kokee omakseen. Et lähinnä siinä on se, että jos kokee sen asian omakseen, niin sitten sitä on helppo tehdä. Sitten jos ei yhtään koe jotain asiaa omakseen, niin sitten on hirveä kynnys alkaa tehdä sitä. Tehdä niin kuin sellaisia juttuja. Ja se räppi on semmoinen, joka on. Se on hirveän hyvä. Se on hirveän hyvä. No mitä sä toivoisit, että mitä enemmän, miten meidän pitäisi yhteiskuntana reagoida enemmän tähän esimerkiksi havaintoihin, mitä te olette tehnyt tässä työssä ja just esimerkiksi löytänyt näitä työkaluja ja tapoja auttaa näitä nuoria ilmaisen itsensä, niin mitä meidän pitäisi vielä paremmin reagoida tai asioita tehdä, muuttaa meidän ehkä opetustyyleissä tai muussa? Onko sulla jotain ratkaisuja? No opettajat on itsessään niin kuin valtavan taitava porukka, ja niissä en mä näe kauheasti muutoksen tarvetta siinä jengissä, mutta ne tarvitsisi enemmän vaan niin kuin apuvoimia, me tarvitaan lisää työkaluja. Et tällä hetkellä mä teen niin kuin 13-vuotiaiden kanssa peruskoulussa tätä samaa hommaa erkkaluokissa ja sitten sairaalakouluissa, ja sitten mä teen vankiloissa 29-vuotiaisiin asti, ja mä teen 13-29-vuotiaiden kanssa niin kuin tätä hommaa, ja olen yrittänyt etsiä lukutaidotonta suomea, ja olen löytänyt sen, mä olen opettanut noin 5000 niin kuin kielteisesti lukemiseen suhtautuvaa nuorta, enimmäkseen ollut poikia, ihan vaan sen takia, että mä oon luomiksissa ja vankiloissa, jos nyt on aika monen mies enemmistö. Sen tyypin, joka päätyy vankilaan, voi tunnistaa jo 13-vuotiaana, 7-luokkalaisena koulussa. Se on niin kuin se sama jätkä, joka sitten tulee siellä vankilas vastaan. Ja siitä on mahdollista saada koppi jo silloin 13-vuotiaana, ennen kuin se on tehnyt mitään ihan helvetin tyhmää, ennen kuin se on pilannut elämänsä. Ja mitä me voitaisiin tehdä, niin me voitaisiin satsata näihin 13-vuotiaisiin, jotka on helppo tunnistaa sieltä koulusta, ja sitten vaan isommilla ja järeimmillä voimilla tarttua siihen, siinä vaiheessa siihen tilanteeseen. Me ei ole ollenkaan niin pahassa tilanteessa kuin mitä meidän naapurimaissa, esimerkiksi Ruotsissa tai Virossa tai Venäjällä tai Tanskassa, jossa järjestäytynyt rikollisuus on paljon syvemmällä. Niillä on paljon isompi ja vahvempi ote niistä nuorista ja katukuvioista. Et Suomessa nämä nuoret, jotka päätyy vankilaan, aika harva niistä identifioituu rikollisiksi, aika harvoilla niillä on semmoinen niin kuin asennoituminen, että poliisit tai vanginvartijat tai systeemissä olisi jotain semmoista, mitä ne haluaisi aktiivisesti vastustaa. Kaikki ne haluaisi antaa takaisin, kaikki ne tajuu, että ne on mokannut. Ja sen suhteen meillä on kauheasti, minkä varaa me voitaisiin rakentaa.
tällä hetkellä vaan suunta on huono. Me ollaan menossa niin kuin huonoon suuntaan, mutta mitään ei ole menetetty. Vielä voi tehdä paljonkin. Ja kerroit, siis nyt, ehkä nyt pitäisi alkaa just tehdä paljon, jos me halutaan niin kuin välttää se luisuminen. Niinpä. Heti tuossa alussa sanoit, että jopa sulla oli tietynlaisia ennakkoluuloja ja tietynlaisia odotuksia ja oletuksia siitä, että millainen jengi siellä on vastassa, kun lähdet opettaa esimerkiksi vankiloihin. Niin, eli tähän liittyy paljon se, että meillä on myöskin niitä stigmoja ja tavallaan ennakkoasenteita. Niin miten paljon sä koet, että se olisi myöskin sellainen merkittävä, että me muutettaisiin myöskin me asennetta ja että niin kuin sitä, että miten me kohdataan näitä ihmisiä, jotka on just siellä vankiloissa tai vapautuu niistä vankiloista tai näistä nuorista, joilla on jonkunlainen tausta. Vaikuttaisiko se myöskin, että me vältettäisiin sitä työtä, jotenkin sitä, että se mentäisi huonompaan suuntaan? Tuo on hyvä, kun tuo sun kysymys sisältää jo täydellisen vastauksen, että siitä on nimenomaan kysymys. Et yhteiskunnassa tulee ongelmia aina silloin, kun on joku semmoinen väestöryhmä, jolla ei ole omaa ääntä, jolla ei ole niinku julkista ääntä. Sit joku puhuu niiden puolesta. Nythän mä puhun vangin puolesta, ja jos joku tätä kuuntelee, niin se ei kuule sitä vankia puhumassa omasta puolestaan. Ja nämä on kaikki niitä, jotka tukee stereotypioiden syntymistä ja ennakkoluulojen syntymistä. Ja sen suhteen, niin kun siksi mä haluan tehdä sitä tekstityötä nimenomaan, että niiden tyyppien tekemät tekstit saisi enemmän huomiota, että niillä olisi oma julkinen ääni, että ne olisi olemassa, koska se on nimenomaan se tapa, jolla me voidaan katkaista tämä homma, jolla niin kuin siitä tulee hirveän paljon helpompaa kaikkiin näihin ongelmiin puuttumisesta. Et heti kun meillä on joku suhde, että heti kun meidän ei tarvitse olettaa asioita, vaan me tiedetään asioita, niin vitsi miten paljon yksinkertaisemmaksi asiat muuttuu välittömästi. Se on tismalleen just niin, se on tismalleen avainasemassa. Luin itse asiassa pari päivää sitten tämän Aura Nurmen toimittaman kirjan, jossa on jotain näitä runoja näiltäkin tyypeiltä, joiden kanssa sä oot tehnyt töitä. Niin miten merkittävää tämä on ollut, että esimerkiksi että se oma teksti päätyy kirjan kansien väliin? On se niin kuin ihan saakkeliin tärkeää. Että ihan hauska, että sä luit sen kirjan niille jätkille kaikille. Siinä on, oliko siinä 3 vai 4 niin kuin nuoren, joiden kanssa mä oon ollut tekemisissä, niiden tekstit, niin on ihan niin kuin hirvittävä olennainen asia. Koska se nimenomaan, siinä on se, että voi tehdä jotain positiivista. Voi tulla huomatuksi jollain positiivisella tavalla, että voi tehdä jotain niin kuin rakentavaa. Se on itsessään ihan hirvittävä olennainen ja tärkeä juttu. Mutta se, että tulee kuulluksi, että sä artikuloiduksi sen, mitä on sanonut, semmoisella tavalla, että ihmiset kiinnostuu siitä, sehän on hirvittävän palkitsevaa kaikille ihmisille. Ja sitten ennen kaikkea näille tyypeille, joilla ei ole kokemusta siitä, että ne voisi kirjoittaa jotain semmoista, joka olisi arvokasta muille. Ja sitten kun näyttää kirjallisuuden ammattilaisille niitä tekstejä, jotka työkseen lukee ja dumaa tekstejä, näyttää niille, jotka sanoo, että joo, tämä on hyvä teksti, tämä tulee tähän kirjaan, vitsi se on tärkeää. Kyllähän se on ihan semmoinen niin kuin mieletön fiilis, mikä siitä tulee. Varmaan niin. En mä usko, että kellään ihmisellä on se niin kuin ero sen suhteen, että jos joku, joka on sen alan paras, sanoo sulle, että vitsi, tämä on tosi hyvä ja myötä tämä, mitä sä oot tehnyt, niin onhan se sellainen niin kuin käänteen tekevä juttu ilman muuta. Joo, varmaan kaikki tarvitaan välillä tuollaista validaatiota, että joku sanoo, että toi mitä sä teit tai kirjoitit tai sanoit oli ihan mielettömän hyvää, varsinkin jos se tulee joltain ammattilaiselta, niin... Siinä on se, että kaikki tarvii kannustusta ja kaikki tarvii tunnustusta, mutta jokainen ihminen osaa nähdä, milloin se on niin kuin tyhjää tsemppiä. Että vaikka mä oonkin ihan paska, niin silti mua kehutaan, että mä en luovuttaisi. Mutta sitten jos mä itsekin näen, missä mä oon hyvä, jos mä teen jotain, missä mä onnistun omasta mielestäni, ja sitten se tulee huomatuksi, missä mä oon hyvä, niin se on se niin kuin iso juttu. Et se ei ole vaan semmoista alentuvaa kannustusta, vaan se on semmoista, niin kuin, että jumalauta, nyt meni hyvin, nyt sä onnistuit. Ja sitten itsekin tietää, että onnistuit. Se on musta niin kuin se kaikkein tärkein yksittäinen juttu siinä onnistumisen kokemuksessa. Tähän on loistava päättää. Kiitoksia, Aleksi Salosjärvi, tosi paljon. Kiitos. Kiitti. Maailmakylässä radio. Pysy kuulolla.